like to have fun in the sun, UNLPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's the littlest pet shop perfect for you. Who are you? Ihanaa olla ulkona. Niin piristävää. Menkää te pikkuiset leikkimään. Minä jään tänne piirtämään mestariteostani. Hei te kaksi, odottakaa! No, tämä veitikka on ekaa kertaa puistossa. Voitteko pitää häntä silmällä? Pidä hauskaa, Rimpula. Olet onnekas. Pääsit puistoasiantuntijoiden matkaan. Niin, näytämme sinulle parhaimmat paikat. Pysy vain lähettyvillä. Niin juuri. Meiltähän tämä onnistuu. Kiva. No, oletko valmis? Menoon? Voi Juku. Hidasta! Tule tänne! Lopultakin hän malttoi pysähtyä. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa! Ei sattunut oikeasti. Sattuipa. Ihan sama. Voi ei. Anteeksi tuosta. Tomu, hieno heitto. Kammu, samat sanat. Hei! Anteeksi, Kammu, tuomme sen takaisin. Oi ei. Ei noin kovaa. Täältä tullaan. Hei pikkuiset, mennään kotiin. Oliko sinulla puistossa hauskaa? No hyvä. Kiitos kovasti kun vahditte häntä. Eihän hänestä ollut harmia. Like to have fun in the sun, UNLPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Who are you? What you wanna do? Olipa kivaa. Hei kaverit, ette usko mitä kaikkea söpöä ostimme tänään. Nyt täytyy vain keksiä, miten saan kaiken mahtumaan kaappiini. Tulkaa. Oi, se oli tosi kivaa. Ette usko, missä kaikkialla me... ihana pekonia. Yritä keskittyä. Olit kertomassa reissustanne. Ai niin. Itse asiassa pistän paremmaksi. Näytän sinulle. Voisitko vähän auttaa? Totta kai. Eli kuvittele pitkä tie. Eikö olekin mahtavaa? Eipä juuri. Olen ollut Ostarilla Blythin kanssa. Mutta et skootterilla. No en, mutta ei se haittaa. Olen varma, että Blythe tekee tänne pian uuden reissun. Mutta ei tällaista. Ensinnäkin silta oli aiemmin suljettu, joten ajoimme joen läpi. Pesen juuri itseni. Se oli hurjan kivaa. Kaipa tämä on sinusta sitten kivaa. Tarkoitan, pääset kerrankin kylpyyn. Ei tuo ollut ainoa kiva kohta. Sitten ostimme aavikkokaupasta aurinkolasit. No, eikö se ole Ostarilla? Kaukana sieltä. Skootteri kulkee hyvin hiekassa. No hei, totta kai. Blythen skootteri kulkee missä vain. Eihän aavikolla sada lunta. Pitää käydä vielä yhdessä paikassa. Turkkini on liian ohut tähän säähän. Meidän piti ostaa Blythelle uusi huivi talvivaatekaupasta. Onpa lämmin. Tosin skootterissa taitaa olla kengurubensaa. Tavarat mahtuivat kaappiin. Nämä kengät eivät mahdu minulle. Kuka haluaa lähteä kanssani Ostarille? Nyt on minun vuoroni. You like to have fun in the
joustava. Ei pinkkiä. En millään pääse vaatteita karkuun, vaikka miten yritän. Mitä sanoit, Kisu? Miau? Just joo. Minulla on paljon söpöjä vaatteita, mutta mikään ei käy Pikkukikin konserttiin. Nyt ei auta muu kuin mennä penkomaan siskoni kaapia. Palaan pian. Pikkukiki on mahtava, mutta minä olisin parempi pop-tähti. Palvovat fanini ihan mylvisivät minulle katsomossa. Senkus unelmoi. Liikut niin hassusti, että hyvä kun saisit paikan edes taustatanssijana. Oikea tähti osaa käsitellä soitintaan. Eipä hassummin kissalta. Kelpaisit hyvin taustamuusikokseni. No hei, te ette nyt osaa. Jos järjestämme konsertin, meidän pitää rokata täysillä. Palaako täällä jokin? Olemme ihan huippuja. Me voisimme vaikka esiintyä ennen Pikkukikiä. Hei, tulin takaisin. Oliko täällä aiemmin näin sottaista? Eikö olekin upea asu? Tämä sopii loistavasti eturiviin. Nähdään!